Linkki lauantaina vastassa Roki, minkälaista kiekkopeliä voidaan odottaa? No varmasti tosi vauhikas peli tulossa, että kummallakin tärkeät pisteet tulossa siinä pelissä, että kummatkin haluaa kyllä voittaa, että varmasti tulee olemaan tosi fyysinen ja vauhikas kamppa. No sä oot nyt tässä Kiekkovantaan mukana ollut useita viikkoja, minkälainen fiilis joukkueessa ja kuinka sitä on otettu vastaan? No hyvin on otettu vastaan, että hyvä meininki on muutenkin joukkueessa ja sillä lailla hyvä tekemisen meininki ja tosi tavoitteellista toimintaa. Kyllä mä oon tykännyt ollut. Sulla iso rooli puolustuksessa ja ylivoimaa vastuuta siinä ykkösyyvessä. Kuinka mukava tuntuu pelata, kun saa pelaa se 25 minuuttia per ottelu? No kyllähän se tietenkin hauskaa, kun pääsee paljon pelaamaan, mutta kyllä sen eteen pitää kanssa koko ajan tehdä hommia. Että on koko ajan valmis pelaamaan niinkin paljon, että on kunnossa ja sillä lailla, että pitää olla koko ajan hereillä ja pelata parhaalla tasolla. No minkälaisia asioita Kiekkovantaa pystyy tuossa pelissään vielä parantamaan? No ainakin semmoinen kiekollinen huolellisuus pitää parantaa nyt huomiselle, että sen kanssa ollaan vähän töpeksitty tässä näin, että sitä pitää parantaa. Ja mun mielestä niin kuin semmoinen sitten tiiveys oli ihan ok kuitenkin tuossa pelissä, että oli aika vähämaallinen peli, niin sehän on ollut sitten aika tiivistä. Että. Mutta siitä kiekollista huolellisuutta parannetaan ja pelataan paremmin kiekon kanssa. Pidetään sitä silloin kun tarvii pitää ja sitten mennään ylöspäin, kun pitää mennä ylöspäin. Että. Pelataan fiksusti kiekon kanssa. Kiitos. Kiitti.